Katoradio on liikkuva reporteri. Raportteja ympäri Suomea. Ja tällä viikolla meidän liikkuvana reporterina toimii Matti Nykäsen kihlattu Susanna Ruotsalainen, joka nähdään kevään aikana myös kahdessa Tosi TV-ohjelmassa Nykäsen Matti ja Viidakon tähtöset. Terve Susanna. No terve, terve. Mitä sulle kuuluu tällä hetkellä? No kuule, ihan hyvää. No, muutama päivä on mennyt tässä kuumeessa, ihan pientä kuumetta, mutta se vähän rajoittaa. Ja sitten eilen kävi vähän sitten urheilmassa, niin se tuli vähän takapakkia. Mutta muuten, jos ei tätä sairastelua oteta huomioon, niin ihan hyvin pyyhkii. No kerro tähän ihan alkuun, että mitä sinne Jyväskylään tällä hetkellä kuuluu, kun nyt kuitenkin oot vähän niin kuin liikkuvana reporterina, niin kerro Jyväskylän kuulumiset. No Jyväskylässä nyt on viikonloppuna itse asiassa tämmöinen maailmankapin, onko se nyt freestyle, kun mä olin äsken tuolla Laajavuoressa Hyppyrimäellä. Siellä oli mäkihyppytreenit, niin siellä kovalla tohinalla laitettiin noita, oli hienonäköinen rinne, kun tosiaan se maailmankapin kisa, että ainakin on tota urheilusaralla ja muistaakseni on varmaan jääkiekkokin tiedossa, että tämä urheilu, kun on mullakin lähellä sydäntä, niin sen takia tiedän urheilusta. Niin. Et muuten mä en täällä Jyväskylässä, mun pitäisi itteni saada enemmän liikkumaan tuonne, että mä, se menee aika paljon kotosalla ja urheillessa ja pitäisi jotenkin saa, kun mä kirjoitan nykyään kolumniakin täällä, niin mun pitäisi enemmän liikkua tuolla, että mä saan jutuaihetta, että mun pitäisi vaan lähteä reippaasti tätä asunnosta, kun koti on niin kiva paikka, että täältä ei malttaisi lähteä mihinkään. Mutta. Niin, no, mutta sä oot ehdottanut myös tässä sun kolumnissasi Jyväskylälle uutta maamerkkiä nimeltään Nykäskeskus, niin kerro mistä oikein on kyse ja onko tämä maamerkki vielä edennyt mihinkään suuntaan? Joo, ei ole edennyt mihinkään suuntaan, tai ei, itse asiassa enhän mä tiedä, vaikka tuolla kaupungin herrat on saaneet sitä inspiraatiota, että sellainen vielä tulisikin, mutta se oli lähinnä tämmöinen pieni heitto, kun mä tänne on tosiaan vasta muuttanut. Ja mä mun mielestä tuo Jyväskylän keskusta on vähän semmoinen sokkelon, että siinä kun ei ole semmoista niinku, tai ehkä tämmöiselle, joka on tänne vasta tullut, mutta ei ole sellaista niinku selkeää maamerkkiä, niin kuin esimerkiksi Helsingissä, kun sanotaan, että nähdään Stokkaa kello alla, niin kyllä kaikki tietää sen, turistit sun muut, että missä sitä ollaan, mutta täällä ei oikein ole sellaista, niin tuli siinä sitten mieleen, mutta keskuksia tuossa tosiaan keskustassa riittää, että siellä on Torikeskusta ja Jyväskeskusta ja Väinönkeskusta, että mä menin niissä ihan sekaisin, että mikä on mikäkin keskus, niin siitä lähti tämä mun heitto, että jos joku keskus vielä rakennetaan, että ei laiteta sille nimeksi jotain plus keskus, paitsi että jos se on Nykäskeskus, niin se voisi olla ihan hyvä ja sinne kun lyötäisiin vielä semmoinen kultainen mäkihyppäjä patsas, niin tämmöisen, niin kuin, miksi mä siinä kolumnissa sitä nyt sanoinkaan, mutta niin silloin ainakin alkaisi löytymään tuo keskusta ja olisi semmoinen selkeä maamerkki, kun tämä on kuitenkin ollut aina tunnettu mäkihyppykaupunki, että täällä on muistaakseni 8 olympiamitalia tai maailmanmestaruutta, että siksi sille olisi ihan ideaa. No kuinka kauan sä oot nyt asunut sitten Jyväskylässä ja millaista siellä Jyväskylässä saa asua? Että sä oot aiemmin asunut ilmeisesti Helsingissä, niin kuinka paljon Jyväskylä eroaa sitten asuinpaikkana Helsingistä? No milloinkas mä nyt, oliko se elokuussa vai ihan muutaman kuukauden on tosiaan vasta tässä asunut ja yksi kuukausi meni tosiaan sillä Taimassa Viidakossa, kun mainitsit tuon Viidakon tähtöiset ohjelman, niin mä oon kyllä aina tykännyt Jyväskylästä, kun mun isoveli perheineen asuu täällä, että ne on vuosia asunut, niin tää on sillä tavalla tullut tutuksi jo aikaisemmin. Mä oon aina tykännyt, varsinkin kesäisin tykkään Jyväskylästä ja Helsingistä tykkään tosi paljon, mutta se pieni ero, mikä tässä on, niin ehkä täällä tietenkin ollaan vähän, kun ollaan pikkasen landella, niin täällä on ehkä rennompaa touhua ja sit musta on ihan kiva mennä välillä toppahousut jalassa tuonne ruokakauppaan, että niin. Ja sitten sauvakävelykin täällä on semmoista luonnollisempaa kuin siellä Helsingin keskustassa, että mä monesti sillä sauvoin ihan itseksin, että niitä ei hirveästi vastaan tullut, mutta täällä se näyttää olevan aika yleistä. Ja on silleen, että voi noin vaan tosta vaan mennä ruokakauppaan toppahousut jalassa, että se on musta hirveän kivaa. Niin, että aika rentoa. Rentoa on ja niin. Täällä on ystävällisiä ihmisiä toki jo Helsingissäkin, mutta tämä on tämmöistä maalaisseutua ja rauhallisesta, eikä ole sillä lailla liikenneruuhkia. Ja, et, et,
rennompaa meininkiä ehkä. No sä tosiaan tuossa äsken mainitsit ton Viidakon tähtöset, niin tosiaan sä oot siinä mukana ja siinä on 10 julkisnaista, jotka on Thaimaan viidakossa ja suorittaa erinäisiä tehtäviä, niin kerro millainen kokemus tää Viidakon tähtöset oli ja opit sä jotain tän reissun aikana? Varmaan aika paljonkin kaikkea. No paljon, joo. Siis se oli oikeasti huikea kokemus, että sehän oli, mä en tiennyt, että kenen kanssa sinne mä lähden, että meille, me vasta lentokentällä nähtiin toisimme ja mä odotin niin kuin alun perin, että siellä olisi ehkä ollut jotain entisiä poliitikkoja ja urheilijoita ja tämmöisiä, mutta sitten nämä tytöt kyllä yllätti mut ihan täysin ja mä nostan niille hirveästi hattuja ja ne on ihan mahtavia tyyppejä, että meillä oli vaikka siellä oli kurjat olot, me niin kuin oikeasti oltiin siellä viidakossa ja nukuttiin riippumatossa niiden kaikkien hämähäkkien ja skorpionietteen seassa. Niin mä opin niinku tuntemaan, opin tutustumaan näihin hauskoihin tyyppeihin, että kaikesta kurjuudesta huolimatta, niin me osattiin kuitenkin sitten myös pitää hauskaa siellä. Siis niinku, ihan niin kuin joka päivä oli näitä kilpailuita, niin mä en, se oli niinku ihan ainutlaatuinen kokemus senkin takia, että pääsi tutustumaan näihin tyyppeihin. Että mä uskon, että moni katsojakin tulee yllättymään. Ja sitten siitä sisukkuudesta, että kuinka suomalainen nainen on sisukas, että veikkaan, että lähtökohtaisesti uskon, että ihmiset ei kuvittele, että meistä kukaan siellä edes pärjää, mutta ne tulee kyllä yllättyä, että meikkaan, että siellä olisi ollut miehetkin helisemässä. Niin. Ja sitten ehkä mitä mä opin, mitäköhän mä nyt, semmoisia tämmöisiä, niin kuin, sanotaanko nyt jotain tulen teosta ja tämmöisiä pieniä taitoja niiden kilpailuiden myötä. Mutta myös sitten semmoista, tiedätkö, oppi taas arvostaa ainakin hetkeksi niin kuin näitä mukavuuksia, mitä meillä täällä niin kuin Suomessa on. Että kaikenlaista pientä sillä tuli opittua. No otetaan tähän loppuun vielä yksi kuuntelijakysymys. Niina on kysynyt, että kuinka kova ikävä Susannalla on vankilassa istuvaa Matti Nykästä ja kuinka usein saatte tällä hetkellä tavata toisianne? No ikävähän on tietenkin hirveä, mutta me saadaan onneksi puhua puhelimessa säännöllisesti ja mä saan joka viikko käydä Mattia katsomassa siellä. Et kyllä me niinku viikoittain nähdään ja suunnilleen joka päivä ollaan puhelimessa, että sillä lievitetään sitä eron tuskaa, mikä tässä nyt on meille sysätty. Okei, mutta hei, kiitoksia tässä kohtaa sulle ja tosiaan Susannaa voi nähdä lisää sitten Viidakon tähtösissä ja Nykäsen Matissa. Kiitoksia paljon sulle. Kiitoksia paljon.